Hei vain, mä olen Juha Happonen, K-kauppias yrittäjä tästä Kauhajoelta. Luotsaan tätä rautia K-maataloutta tuossa Savikylän tiellä. Sain jokunen viikko sitten kutsun tähän Tanssii tähtien kanssa kilpailuun ja innolla odotetaan. Into on kuin pienessä ilmapallossa. Onneksi sain sitten loistavan tanssiopettajan siihen ja Matleenan kanssa lähdetään kyllä näyttämään, että kuinka se rautakanki sitten tuolla parketilla taipuu. Tanssitaustaa nyt on 9 päivää, vähän vähemmän aktiivisemmin seurannut sitä televisiosta joskus, kun isot herrat ja rouvat siellä tanssii. Lähdetään pitämään hauskaa. Ja mä oon Hakolan Matleena Kankaanpäästä, mutta vahvasti juuret täällä Kauhajoella ja tanssiurheilusarjan kasinossa. Tanssitaustaa on sen verran kertynyt, että vuonna 1985, kun Kauhajoella on ensimmäistä päivää voinut kilpatanssia harrastaa, niin myös minä olen silloin aloittanut. Ja 3. kertaa nyt tässä kriuhnaasu touhussa opettajana olen ja hyvän parin olen tänäkin vuonna saanut. Että erittäin mielenkiinnolla odotan, mitä tästä keväästä tulee. Ja toivotan teille oikein mielenkiintoista tanssi-iltaa ja nämä kaikki tähtitanssijat ovat jo voittajia.